Crystal Snown uusi levy God You Made Me Wicked on ilmestynyt ja Crystal itse täällä vieraana. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Joko pahin levyn julkistusjännitys on alkanut helpottaa vai vieläkö on perosia vatsassa? Mä luulen, että se kestää vielä pari viikkoa, että nähdään kuinka menestytään ja myykö. Ja en mä oon nukkunut siis varmaan 3 viikkoa kuin pari tuntia yössä. Että mä koko ajan vaan kelaan kaikkea, makaan sillä lailla. Sitten mä oon, että okei, ei tarvitse enää mitään, että kaikki on hyvin, se on tehty, ei voi mitään enää muuttaa. Mutta sitä aina jännittää. Ensimmäinen levysi pärjäsi aika hyvin. Oliko kovat paineet niskassa tehdä toinen? No oliko? Se oli ihan hirveetä. Niin, että jos voisi vaihtaa siihen niin hurmioon, mikä oli tehdä ekaa levyä, että sitä vaan tehtiin ja se oli niin hauskaa, ei ollut mitään paineita ja sitten tulee toinen levy ja sitten oikein sellainen, että apua, mitä mä nyt haluan sanoa tässä levyllä ja mitä mun pitäisi sanoa. Äkkiseltään kuvittelisi, että tuo menisi toisin päin, että kun on jo yhden levyn tehnyt, niin sitten toisen tekeminen on aika suoraviivaista ja yksinkertaista ja selkeää. Mä muistan jossain vaiheessa mä puhuin Cheekille, näin se jossain karkeloissa sanoi, että vitsi, tää toisen levyn tekeminen on tosi rankasta. Älä nyt vielä mitään, että odota vaan 3, että se vasta kauheeta. Minkälaisen levyn halusit tehdä? Mä halusin tehdä henkilökohtaisen levyn. Ja mä halusin tehdä... Se alkoi, mulla oli ihan eri ajatus silloin, kun mä aloitin tekemään levyä. Mä ajattelin, että mä teen semmoisen riettaan diskolevyn ja sitten se muuttuikin henkilökohtaiseksi manifestoksi yhtäkkiä ihan kaikesta mun pikkupahuudestani. Miten se henkilökohtaisuus näkyy? No, lyriikoissa ja teksteissä ja tunnelmassa ja kaikessa. Levyn kansissa jopa. Mitä opimme sinusta, kun kuuntelemme tätä levyä? No, mä toivon, että se heijastuu kaikkiin ihmisiin. Että kun kuuntelee tuon levyä ja käy sitä vähän läpi ja kuuntelee niitä lyriikoita, niin siinä puhutaan semmosesta ihmisten pahuudesta ja ilkikurisuudesta, että meissä kaikissa on sellaisia pahoja piirteitä. Eli miten paha sä olet? En mä hirveän paha ole. Mä luulen, että mä käsittelen niitä asioita mun teksteissä ja videoissa ja joku sanoi mulla hyvän tällaisen, että vitsi, tää on tosi ahdistunut tää levyn kanssa, että tää on vähän tämmöistä teini-angstia. Ja mä sanoin, että mä käsittelen nämä angstit mun taiteessani, niin mun ei tarvitse sitä arjessa olla niin onneton ehkä. Sehän on luonteva ratkaisu. Eikö se ole? Kyllä, joo, kyllä. Munkin mielestä. Tulit suuren yleisön tietoisuuteen pari vuotta sitten, kun osallistuit Suomen Euroviisukarsintoihin ja sijoituit 3. Miten iso merkitys täällä on ollut sun uran kannalta? Eihän sellaista mediahuomioon voi saada mistään. Et se oli todella iso juttu ja varsinkin kun pärjäsit niin hyvin, niin kaikki silmät tapittaa. Tulee nyt viime vuonna ja tänä vuonna niin tulee vaan, koska seuraavan kerran osallistut, ihmiset kysyy koko ajan netissä, että osallistu, että nyt sä voit voittaa. Oli sillä tosi iso merkitys. Oletko nyt seurannut Euroviisuja? Kyllä on jonkin verran tullut katsottua. Harmi vaan, että lauantaina ei pääse kattoon, kun on keikoilla, mutta finaalia. Mutta kyllä se on aina mielenkiintoista katsoa niitä. Mikä on viisukonkari Crystal Snown teoria, minkä takia kuunkuiskaajat eivät pärjänneet? No mun mielestä, kuten nähdään aina, että kun joku asia toimii, niin sitä ruvetaan tekemään uudestaan. Että näitä viuluja on nyt nähty näissäkin karsinnoissa. Siellä oli yksi ryhmä, millä oliko niillä 16 viulua varmaan lavalla siellä finaalissa. Että ehkä viulut ja tämmöiset kansanmusiikki ei ollut nyt ehkä se tie, mitä olisi pitänyt käyttää. Mutta ihan hyvä. Kuunkuiskaajille paljon onnea. Tuossa levyn mukana tulevassa vihkoisessa saatesanoissa kiität erityisesti isääsi ja sanot, että vanhoista vihamiehistä onkin tullut parhaat ystävät. Teillä on tainnut olla monipuolinen taival yhdessä. No isä-poika. Suomalainen perinteinen isä-poikasuhde on ollut, että hankalat teinivuodet kauheasti tapeltiin ja nyt en voisi kuvitella päivää, ettei soita sisällä ja kysyisi kuulumisia ja mitenkä menee. Että se on mun bestis. Missä vaiheessa tämä kaikki muuttui? Varmaan silloin, kun mä lähdin pois. Mä lähdin aika ovet paiskoin sinne New Yorkiin ja olin siellä sen 7 vuotta ja kelasin, että miksi mä oon näin vihainen ja sit asiat muuttu hiljalleen ja sillä se menee. Nuoruudessasi ja lapsuudessasi Kankaanpäässä taisit olla semmoinen tyyppi, joka herätti huomiota. Joo, erittäin paljon. Mä just kirjoitin eilen mun uutta bioa mun nettisivuille ja kelailin vähän ryhmän kanssa, mitä me sinne kirjoitetaan. Päästiin just siihen kohtaan, kun piti puhua tästä Kankaanpäästä ja niistä angsteista, mitä siellä syntyi. Niin se on kyllä ollut aika suuri vaikutus muhun, että se kääntyi jopa huomionhakuisuudeksi se sitten, että... Muisteles vähän vielä niitä aikoja. Se oli kyllä aika kauheata. Mutta sitten mä käänsin sen sillä, että mun taiteellisuuden tai tämmöisen kaiken
mä olin erilaisuuden takia, niin sit mä käänsin se jotenkin sellainen voitokseen, että mä rupesin tekemään ne asioita, jotka ärsytti ihmisiä, että mä sain sitä huomioon sitten. Niin, ja se on johtanut tähän, niin ei voi valittaa. Ihan totta. Mikä on ollut mieleenpainuvin palaute, jonka olet saanut fanilta? No, ei varmaan fanipalaute, mutta tämmönen mun ekalevyn yhteydessä tuli tämmöinen posti mulle tämmöiseltä nuorelta mieheltä, joka asuu jossain syrjäkylässä Suomessa, ja hän oli kuunnellut mun Scarred-biisiä. Ja sitten hän kirjoitti mulle hirveän pitkän kirjeen netissä, että kuinka hän on ahdasmielinen ihminen, että hän on tämmöinen autorassaja ja hän on tuominut ihmisiä. Nyt hän rupesi kelaan, kun hän kuunteli tätä biisiä, että kyllähän tähän maailmaan mahtuu, että miksi hän on näin ahdasmielinen. Se oli mun mielestä tosi liikuttava posti, mitä mä saan. Toi on hieno. Hei, kiitos paljon käynnistä. Kiitoksia. Ja onnea matkaan.